Elisa Pärkkä, kolmannen vuoden parturikampaaja-opiskelija. Kampaajat tekee hiuksiin erilaisia leikkauksia, värjäyksiä, kampauksia, hoitoja, permanentteja ja pidennyksiä. Parturit tekee miesten hiusten leikkauksia, parraajoja, värjäyksiä ja kampauksia. Hei, minä olen Jenna Keränen, olen hiusalalla kolmannen vuoden opiskelija ja minusta tulee parturikampaaja. Molemmissa ammateissa tarvitaan kykyä työskennellä asiakaspalveluammatissa, oikeanlaista asennetta ja motivaatiota, kauneuden tajua, hahmotuskykyä ja hyvää terveyttä. Kampaajat ja parturit työskentelee yrittäjinä tai työntekijänä hius- ja kauneuden hoitoalan yrityksissä. Mä olen Iina-Mari Harju. Mä olen suuntautunut parturiopintoihin. Mä olen nyt kolmannen vuoden opiskelija täällä Lappialla Kemissä. Hius- ja kauneudenhoitoalan perustutkinnon suorittaneilla on ammattitaitoa palvella asiakkaita ja myydä tuotteita. Hiusalan opintojen lisäksi voi valita esimerkiksi kauneudenhoitoalan, esimerkiksi ehostamisen eli meikkaamisen. Molemmissa ammatissa tarvitaan kykyä työskennellä ihmisten kanssa ja oikeanlaista asennetta ja motivaatiota.